Nyt ollaan lähdössä Pöyrisjärven erämaahan. Ja ollaan just tässä parkkipaikalla pakkaamassa viimeisiä tavaroita ja sitten vaan rinkka selkään ja menoksi. Kiva, että tuut mukaan tälle reissulle. Siellä on keskiyön aurinko. Pöyrisjärven erämaa sijaitsee Pohjois-Lapissa Enontekiöllä. Alue on tunnettu hiekkaisista moreeniharjuista, dyyneistä, suoalueista ja kirkasvetisistä järvistä ja lompoloista. Merkittyjä kulkureittejä ei ole, mutta mönkijäreitit ovat kuluneet syviksi kulkuuriksi. Sieltä jatkuu reitti. Tässä on ensimmäisen yön majapaikka. Tällainen kukkula. Tää on vähän tuulen suojassa siitä suunnasta. Ja sitten toisella puolellakin on kukkula. Tää on niinku tämmöisessä laaksossa. Sade nousee sieltä. Pitääpä mennä teltan suojiin. Nyt on tällainen sateenropina päivä. Syötiin justiin lounas ja kierreltiin vähän katselemassa maisemia tässä ympärillä. Ja nyt on aika ottaa pienet päikkärit. Meillä on ajatuksena jatkaa yötä vasten kulkemista seuraavalle etapille. Toivottavasti silloin on parempi ilma. Ihan märkä. Läpi märkä. Sade on väistynyt ja me ollaan jatkamassa matkaa. Tänään on vielä iso urakka edessä, mutta mennään siihen saakka, mihin jalat kantaa. Mutta nyt on aika lähteä. Tällaista tietä täällä tallustetaan.
Pieni tauko. Nyt taisi tulla sellainen vesimassa eteen, että en tiedä pääseekö tästä eteenpäin. Noniin. Päästiinhän siitä yli, vaikka aluksi näytti vähän epätoivoiselta. Mulla on niin lyhyet varret mun saappaissa, että se vähän tuottaa pulmia. Mutta nyt ollaan oikealla puolella. Sieltä nousee taas sade. Tää on ollut koko päivän tätä, että sataa paistaa ja paistetta on ollut vähän. Et ehkä niinku, että sataa puolipilvistä, sataa pilvistä. Ehkä se on ollut se päivän kuva. Sateenkaari päättyy järven rantaan. Sinne varmasti kannattaa laittaa teltta. Täällä on tällaisia pyyntikuoppia. Kello taitaa olla jo 2 yöllä. Saatiin teltat pystyyn ja tässä vielä iltapalaa syödään ja sitten mennään nukkumaan. Oli ansaittu lepo kyllä tämä sadepäivä jälkeen. Mutta huomenna taas nähdään. Aamupala on siellä taas tulossa. Puuroa ja kiisseliä ja teetä ja kahvia. Nyt on kyllä upea päivä. Hyvää vastapainoa sille eiliselle sateelle.
Järvi kimmeltää ihanasti ja linnut laulaa. Meillä on täällä pyykkinarut. Eiliset märät vaatteet kaikki saadaan nyt kuivaksi. Kokemuksia nyt teltasta parin nukutun yön jälkeen. Se on helppo pystyttää ja suhteellisen nopeakin. Mutta eilen illalla kyllä jännitti, kun sato. Et miten mä sitten sen sadepystytyksen teen. Kyllähän se onnistuu tuolla päällikankaalla ja pohjalla. Mutta aikamoista möngärtämistä se sitten siellä sisällä olisi. Ja väsyneenä pitkän päivän jälkeen niin ei houkuttelisi. Mutta tuolla onneksi tuli pieni katko. Se on sitten niin nopea pystyttää kyllä, että siinä pienessäkin katkossa sitten ehti. Tässä on hyvä se, että tässä on niin iso tää oviaukko. Täältä on helppo kulkea sisään ja ulos. On kiva, että se on tietenkin molempiin suuntiin auki. Että saa sitten tällä kuumalla kelillä hyvin viilennettyä. Me ajettiin yhtä mittaa pääkaupunkiseudulta tänne ja lähdettiin puolen yön aikaan sitten kävelemään. Sitten tehtiin eka leiripaikka, nukuttiin seuraavana päivänä, kun oli sadepäivä. Jatkettiin vasta taas illalla matkaa. Nyt sitten aamulla herättiin toisesta leiripaikasta ja päätettiin, että jäädään siihen ja nyt lähdetäänkin päiväretkelle. Ja hulppeet maisemat on, ei voi muuta sanoa. Kyllä täällä sielu lepää.
Nyt on tauon paikka. Aika komiat maisemat vai mitä? Hierstivaaran dyynialueen harjuilta pääsee kulkemaan Puoltsatin harjualueelle. Täältä avautuu upea maisema Pöyrisjärven yli. Siellä on meidän teltat. Hilla ja isäntä lähti kipuamaan tonne vaaran päälle. Hierstivaara on erämaan korkein vaara. Sen laella kulkee Struven ketju, kolmiomittauspiste Pohjoisen jäämeren ja Mustanmeren välillä. Mittauspisteistä 100 on Suomessa ja 6 niistä on merkitty Unescon maailmanperintöluetteloon. Tässäkin on yksi väsynyt matkaaja. Mulla on tässä lounas. Tää on oikeastaan päivällinen jo. Ihan hyvää. Pullet pork riisi kanssa. Nyt on niin nukahtamassa, kun alkoi ihan yhtäkkiä taas kova myrsky. Teltta ainakin nyt pääsee kunnon testiin. Kivasti tässä pysyy erillään tää sisäteltta tuosta ulkoteltasta. Vaikka siellä tuulee aika kovasti ja välillä tuuli painaa noita sivuja. Niin hyvin tää on pysynyt kuivana. Tässä pakkauspuuhissa laitoin tästä justin kaikki kamat tuohon pihalle, kun osa on viime yön sateen jäljiltä. Ja nautiskelen yhden lakun tästä, vähän virkistyy ja aamu toimii. Teltta alkaa olla jo melkein tyhjä, mutta hienosti kesti viime yön tuulet. Siitä on tyytyväinen. Aamu valkeni kauniina ja toivotaan, että päästään kuivana seuraavaan majoituspaikkaan, että saadaan teltta pystyyn siihen. Olin tässä purkamassa telttaa. Ja miten kävikään? Teltta kestää niin upeasti myrskytuulet, mutta ei sitä, että kompastuu telttanaruun.
Nyt sitten pääsee nukkumaan isännän viereen loppureissuajaksi. Päädyttiin lähtemään kotimatkalle. Nyt kun on yksi teltta vaan käytössä, niin meille tulisi niin ahdasta siellä ja koira tommosessa pienessä nykyaikaisessa 2 hengen teltassa. Sinne ei oikeasti mahu edes 2 makuualustaa kunnolla vierekkäin. No, ei se haittaa. Pöyrisjärvi on ollut tosi kiva kokemus kuitenkin. Vaikka ollaankin käyty kaikissa muissa erämaissa paitsi Tarvantovaaralla, niin jokainen kuitenkin on ollut ihan erilainen. Et Pöyrisjärveen me päästiin nyt sitten vaan kurkkaamaan. Että ei nyt päästy tekemään sitä reittiä, mitä oli alun perin suunniteltu. Mutta uskon, että ihan hyvä kuva tästäkin alueesta tuli. Täällä on sadellut aika paljon, mutta sitten vaihteeksi on ollut tämmöisiä kivoja puolipilvisiä säitä. On myös ollut tosi pahtavaa auringonpaistetta. Yllättävän pahtavaa näin kesäkuun alkupäivillä. Mikä on ollut ihanaa on se, että täällä on niinku ihan yksittäisiä mäkäräisiä silloin tällöin jostain poukahtaa. Mutta on saanut koirakin olla ihan rauhassa niiltä, eikä ole ollut mitään häiriöä eikä haittaa mistään hyönteisistä. Yksi yöpyminen on vielä edessä ja sitten huomenna talsitaan autolle ja jatketaan matkaa. Parahiksi saatiin tää teltta pystyyn, sieltä tulee seuraava sadealue. Tuuli jo alkaa nousta, niin se on sen merkki, että kohta tiputtaa. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin alusmatut menee tosi tiiviisti, et en tiedä miten vetskari tykkää sitten, kun ne on tuossa. Tässä on nyt koiranpeti ja minä nukun sitten tuossa toisessa päässä olevassa tilassa. Kai mä siihen mahdun. Olen itse asiassa nukkunut yhden aiemminkin tuolla Pallastunturilla tässä. Ihan samassa kombossa ja kyllä se nyt meni. Mutta ei sillä viitti viikonvaellukselle lähteä. Tehtiin tässä vähän päivällistä. Eli suomeksi sanottuna keitettiin vettä. Ja päivällinen on taas mulla tossa. Täällä me ollaan nyt teltassa. Kaikki. Hyvä. Siinä nukutaan. Siinä on sulle lämpöiset hanskat sinne leuan alle. Se on hyvä nukkua. No. Nyt on pesu kesken. Sato 12 tuntia vettä, eli koko yön. Nyt kun tuli tämmönen kuiva hetki hetkeksi, niin pistettiin kamat kasaan ja lähdetään liikkeelle ihan kylmällä aamupalalla. Ihan nestettä ja suklaata vaan naamaan. Ja tuolta jo näkyy, että no vielä ei näy uutta sadealuetta, mutta sadetutka kyllä kertoo, että sellainen kohta tuolta, no tuolta varmaankin kohta nousee. Sellainen reissu oli tällä kertaa. Mutta kiva, että olit mukana reissussa. Nähdään taas. Moikka!